Moikka vaan kaikki, tervetuloa kanavalle. Ylen toimittaja, Suvakki Yle, Ääliö Yle taas vajailemassa. Ylen toimittaja lähti turvapaikkaturistien puolesta, Immonen. Veronmaksajien kustantama mielipidekirjoitus meni pahasti metsään. Vastuullisen median edustajaksi julistautunut Yle otti jälleen puolueellisesti kantaa Suomen tulleiden turvapaikanhakijoiden motiiveista. Ylen ykkösaamussa vieraannut pääministeri Juha Sipilä keskusta myös, että suurin osa 2015-2016 tulleista turvapaikanhakijoista on saapunut Eurooppaan taloudellisista syistä. Aikaisemmin hän on kiistänyt turvapaikkaturismin. Vasemmistolaisten vajaäilystä ja Suvakkeen ja Ylen toimittaja Eero Mäntymään mukaan Sipilä on väärässä. Väitteen voi kyseenalaistaa pelkästään sillä tosiasialla, että EU-maiden vuosina 2016-2017 tekemisistä noin 2 miljoonasta turvapaikkapäätöksistä yli miljoona on ollut myönteisiä, kun mukaan otetaan päätökset, jotka muuttuvat myönteisiksi tuomioistuimelle tehdyn valituksen jälkeen. Luku nousee yli 1,2 miljoonaan, Mäntymään kirjoittaa. Toimittaja valkopesee valehtelun motiiveja. Mäntypää kysyy analyysissaan, onko kielteinen päätös aukoton todiste siitä, että henkilö on pyrkinyt Eurooppaan puhtaasti taloudellisista syistä ja vastaa itse ei ole. No kyllä on. Ne voi valehdella ihan mitä ne haluaa. Ja ne voi sanoa ihan mitä ne haluaa. Kukaan ei voi katsoa, onko ne vittu tosiasiat vai vittu valehteluit. Vittu mä oikeasti. Ylen rahoitus pitäisi ottaa kokonaan pois. Ja laittaa silleen, että kaikki vitun vajäälyiset, urpot, suvakit, vitun pellet, maahan puuttaa ja puolustaa, ketkä haluaa katsoa paskavalehtelu Yle, maksaa itse Ylelle omasta pussista rahaa. Kielteisen päätöksen saanut voi tietenkin olla henkilö, joka on tietoisesti yrittänyt syöttää viranomaisista keksittyä tarinaa vaimosta ja väkivallasta, niin kuin me just äsken sanoin. Taloudelliset syyt ovat kuitenkin vain yksi mahdollinen motiivi valehteluun. Muita motiiveja ovat esimerkiksi toiveet turvallisemmasta, vakavammasta, vapaammasta elinympäristöstä tai tehdyistä rikoksista koituvien seurauksien pakoilua. Vittu, on rikollisia! Miksi vitus me halutaan Suomeen mitään rikollisia? Voi vittu, mä sanon tämän vitun Suvakki Yleen. Irakilaiset ja afganistalaisen uskot valoisaan tulevaisuuteen voi olla olematon, vaikka hänellä olisikin rahaa. Kielteisessä saa päätöksessä saanut voi olla myös henkilö, joka on esimerkiksi pahoinpidelty, uhattu tappaa, yritetty tappaa tai kiidutettu. Suomi käännyttää myös henkilöitä, joilla on maahanmuuttoviraston mukaan tällaisia kokemuksia Mäntymään suoltaan. Ja todisteet tosta noin. Sitaatio niitet. Mäntymä arvelee Sipilän väitettä vaalipuheeksi, jonka motiivina on huoli ruotsidemokraattien mahdollisesta vaalivoitosta. Ylen tehtävä ei ole ohjailla kansan mielipidettä. Aivan totta. 100-prosenttinen fakta. Ylen hallintoneuvostossa istuvan perussuomalaisten kansanedustaja Olli Immosen mukaan Mäntymän kaltaiset ulostulot eivät sovi puolueettoman Ylen sivuille. Ei todellakaan. Tämän veronmaksajan kustantama Ylen mielipidekirjoitus meni pahasti metsään. Pääasiassa kaikki turvapaikanhakijat, jotka vaelsivat turvallisten maiden läpi, eivätkä jättäneet turvapaikkahakemusta niihin ovat olleet liikkeelle taloudellisen syyden vuoksi. Esimerkkinä voidaan mainita Ruotsin kautta Suomeen tulleet turvapaikanhakijat. Ylen tehtävä ei ole toimia kansanohjelmana poliittisena mielipideautomaattina, vaan sen tehtävä on kertoa asioista puolueettomasti ja neutraalisti, Immonen muistuttaa. Sipilä toimii puheidensa vastaisesti. Immosen kritiikiltä ei säästy myöskään pääministeri Sipilä, jonka hallitus haluaa kasvattaa Suomeen saapuvien maahanmuuttajien saamia sosiaalietuuksia. Sipilä väläytti ykkösaamussa myös Suomen pakolaiskiintiön kaksinkertaistamista. Vittu ei. Sipilän näköinen vitun suvakki kusipää haluaa antaa niille vitun laittomille paskoille lisää vittu sosiaalituki. Ja nyt ne haluaa vielä kaksinkertaistaa niitä. Ei. Sipilän ja hallituksen logiikka on jälleen täysin kateissa. Hallitus siis Sipilän sanan mukaan tiedostaa sen, että turvapaikanhakijat tulevat Suomeen pääasiassa hyvän sosiaaliturvan ja paremman elintason perässä. Tästä huolimatta hallitus ei ole valmis ryhtymään toimenpiteisiin kyseisen elintasosurffaamisen kitkemiseksi. Päinvastoin. Hallitus pyrkii houkuttelemaan jatkossa Suomeen entistä enemmän maahanmuuttajia heille maksettavilla uusilla sosiaalietuuksilla. Jatkossa sosiaalietuuksien piiriin pääsee nimittäin myös ulkomaalainen halpatyövoima. Jos hallituksen suunnitelmat toteutuvat, Immonen varoittaa. Pääministeri tarjosi taloaan.
Immanuel oli ensimmäinen poliitikko, joka arvosteli julkisesti pääministeri 3 vuoden takaisesta lupausta, jolloin antaa silloinen talonsa turvapaikanhakijoiden käyttöön. Immosen mielestä Sipilän lausunto oli vaarallinen viesti Eurooppaan pyrkiville. Tervetuloa vaan kaikki kynnelle kykenevät Suomeen. Hyvällä tuurilla jopa miljonäärit antoivat teille täällä kotiovensa. Tällainen turvapaikanhakijoiden elintasossa siirtolaisten houkuttelu maahamme pelaa suoraan ilmaissalakuljetuksen järjestäviä häikäilemättömiä rikollisjärjestöjen pussiin. Ja taas kohta syntyy uusia ihmisuhreja Välimerellä. Todella vastuutonta toimintaa Suomen pääministeriltä, Immonen kommentoi tuolloin. No sehän nyt on ihan selvää, että Syve ja Sipilä on täysin vajaälysiä.